Morjes vaan, kaikki iloiset päiväkänniläiset sekä vittu rupes vaan hakusittaa. Se mitä? Mä teen tässä uusiokäyttö postimerkkejä. Vittu, kun ei muuttakaan tekemistä. Että saa tyhmää. Vittu, tuleeko se tyytää mitään? Kun mä kokeilin, kun mä sain ilmaisiksi sellaisen, sehän oli ihan boatiaaniin tehty. Vittu, ei oikein näe. Ihan boatiaaniin tehty sellainen, että se oli niinku mukavas. Paisari olevinaan se, tai niin se näytti niin kuin paisarilta, niin johan joku vatipää. Vittu, kun lukisivat kaikki kommentit ja katsois seuraavan videon, kun mä puran sellaisen vittu boatian. NS, niin sanot. Viriputken kyllä se on ihan boatiaaniin myyty. Kyllähän mä sen tiesin, etteihän se mitään eihän tietenkään mikään nilari, mutta tässä mitään vittu. Mutta ois sekin juntti voinut. Siinä on muuten yksi postimerkki. Ois sekin juntti voinut vajakki, niin lukee vaikka ensin niitä kommentteja sieltä vähän. Pidemmälle, niin huomaatte, kun on tarpeeksi nuuka, niin otetaan postimerkit talteen. Niin. Ois sekin tosiaan voinut lukea sieltä ne kaikki ensimmäiset ja toiset ja kolmannet ja neljännet kommentit ennen kuin tulee vittu mulle. Vittu täytyy ottaa, että no. Noin. Toi vähän epämuodostunut näkö. No eihän se näy saatana, kun se eri perkelettä perseeseen ja kirjekuoreen kiinni, niin posti kulkee. Niin just on vittu, kun vielä sekoo ajatukset. En minä ole mitään kakstahtiin naiset, että ne pystyy perkele vaikka virkkaamaan samalla, kun ne jotain tekee, mutta tämäkin hömelö olisi voinut lukea kommentit siitä fucking pakoputkesta, minkä mä sitten niinku, siitä tuli sitten lisää videoita, että kun mä avasin, niin mä selvitin sen salaisuuden, niin ei se mikään paisari ollut. Se oli ihan tavallinen. Sinne meni putki sisälle, kun tämä paisari on näin. Putki tulee täältä. Moottorista täältä päin. Niin se menee sinne paisarin sisään. Kääntyy alas sinne pohjalle.
Ja siinä se paljon huonompi kuin vakioputki. Mutta tuli ihan testattu, ei toi iso homma ollut siinä, kun oli kaunis ilta ja vähän kaljaa, niin testata se. No vittu juu, niin vittu kun mä en ole saanut niitä kaikkia kiinni näitä. Tai siis, täytyy nyt ruveta katselemaan sieltä sitten, pitäisipä saada ne vanhatkin videot, niin... Nyt vähän sitten taas nää. Vanhatkin videot, niin tota noin... Tästä tulee hyvä. Vanhatkin videot, niin silleen, että kommentointia ei sallita, niin kuin näissä mun uusissakin. Uusissa on nykyään, kun mä en jaksa kuunnella, kun jotkut kaksitoistavuotiaat pikkupippelit, tota noin, niin hienoa. Ne tulee kommentoimaan ennen kuin ne lukee tai katsoo vähän pitemmälle, että se asia selviää. Mut ei. Eihän ne sellaista tee. Ei ne, ne vaan kattoo siitä ja sit sanoo, että vitu hullu, toi on saatana kakstahdin paisari. Vittu se mikään paisari ollut. Tai olihan se sitten, kun tota noin halkasin ja leikkasin ja... Missähän se muuten nykyään on? Voisi ihan hyvin toimia vaikka jossain pappatunturissa se... Paisarin näköinen ei-paisari, jonka mä sitten purin, halkasin ja katkasin ja tota noin, no sittenhän sit tuli romurautaa. Mulla on 3 joulupostimerkkiä. Aina tulee joskus lähetetty jotain kirjeessäkin jollekin. Mikäs vittu tässä? Mikäs tässä tuntuu niin lämpöiseltä mukavassa? En mä tiedä. Iljust teki eilen ihan ihmeen temppuja, kun se käynnistyi ihan uudelleen. On tää tujuukamaa, perkele. Yks betoni, satana, se on kun kaljan ois juonu. Joo, ei mun oikeestaan sitten ollukkaan muuta, vaan yritän sieltä sitten, täytyy kattoo, jos enää tulis tässä joku kerta taas käymään. Niin tota noin, sais kaikista mun videoista noin kommentointimahdollisuudet pois. Kun mä en tosiaan tykkää, että sit tulee räkänokat huutelee vittuille homottelemaan. Että vitun homo tapa itses. Voin itteni tappaa, mutta en mä siltikään ole vielä homo. Miksi mä vedin ton vittu homohomman tähän mukaan, tähän satanan videoon?
sellaiset idioottiälykääpiöt, millä ei ole omaa, tai on kanava, missä ei ole mitään sisältöä, mikä on tehty vaan vittuilua varten. Täytyy ruveta tutkimaan sitä omaa. Mun onkin päivällinen tulossa ja sen jälkeen musta tuntuu, että mulle on uni tulossa. Niin tota noin. No ei oo kun makaroni ja bratwursti makkaraa. Eikä tässä enempää tarvikaan. Sitten siihen voi sitten vasta tietysti jogurtin päälle. Niin, se on ihan varma, että uni tulee. Ja helpolla. Mutta katsellaan. On vähän tyhmää, kun ei ole mitään vittu videokuvattavaa, kun mun oma satanan tyhmä lärvi. Eikä sitä varmaan tulekaan, kun sitten kun rupeaa noin asfaltit sulamaan ja lumet lähtee asfaltilta pois. Keväällä sitten kun kelit kuivuu, niin voi ruveta tekemään magnareissuja. Tää talvi menee nyt tässä sitten vaan tälle istuskellen. Eli mä vetäisin 2 päiväunet. Musta tuntuu, että tänään riittää, niin kuin mä valvoin yölläkin pari tuntia siinä joskus 3-5. Ne menin takaisin nukkumaan, kun olin ottanut vähän piinaa ja kiljuu. Aina tarvii ottaa kiljuu. Mutta tässä oli tällä turhaa videota, täytyy katsoa miltä se näyttää. Sama se teille ja meille. Morjens.